Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Jussi ja Karoliinan kokeilevaan keittiöön. Nyt ollaan viime viikolla uutisoitu siitä, että New Yorkissa muun muassa pyydetään käsidesistä yli 50 euroa litra. Se on aika paljon. 50 per litra. Niin me ollaan nyt sitä ajateltu, että me halutaan rikastua. Joo, massi kelpaisi. Nimenomaan. Ei muuta kuin kokihatut päähän. Tai ei ihan vielä. Me tarvittaisiin nimittäin muutama ainesosa. Spriitä. Sitten tarvittaisi aloe veraa. Ei sitäkään. Sitä ei, suppiloa, vähän jotain kippoa, mihin me laitetaan. Joo. Se. Mut käydään hakemaan vähän tuotteita. Woo! Nyt me ollaan tultu tänne. Tultiin tässä emännän kanssa ostoksi. Noniin, nyt lähdetään spriiostoksi. Tää tulee enemmän. Pitäisi olla tommonen kanisteri. Hei, olisiko täällä jotain tämmösiä... Tiedätkö, tarvitaan me jotain tämmöstä. Tämmönen kuhanaa homma. Pitäisikö meidän tehdä koko sanoma talolle itse asiassa käsitys? Se tuli just mieleen. No kyllä siitä varmaan aika paljon tulee. Ai litran spriipulla. Se vaan yhtäkkiä se vaan muuntautuu. Miten iso tää on tää kanisteri? 5 litraa. Yhtäkkiä litrasta tulee 5 litraa. Jaha, täältäkö se nyt löytyy sitten? Semmo. Hei suppilo, yes. Kyllä. Onko vielä monta eri kokoa? Oh. Kävisiköhän joku tämmönen silikooni niin siitä eteerisestä öljystä? Liima. Vihdoin se löytyy. Tiedätkö mitä äsken kuuli hylly välistä? No. Kysyttiin myyjältä, että onko teillä käsidesiä. Se vaan sanoi, että ei oo, se on loppu. Toisilla on, toisilla ei. No nyt me ollaan sitten täällä. Täällä me ollaan. No katos vaan! Mehän löydettiin kaikki mitä me tarvitaan. Käydään vähän läpi, että mitä tähän tarvitaan. Otetaan resepti tähän. Tähän toiseen käteen 2/3 kupillista spriitä. Meillä löytyy vaaleanpunaista, koska totta kai me halutaan, että tämä on mediaseksikkään väristä. Ja mikä olisi se mediaseksikkäämpi väri kuin vaaleanpuna? No nimenomaan. Sitten me tarvitaan aloe vera geeliä, ja sitähän meillä on. Sitten tarvitaan eteeristä öljyä. No meillä ei ihan sellaista löytynyt, mutta meillä on tällaista hierontaöljyä. Joo, niin missä on eteerisiä tuoksuja. Mieltä tasapainottavaa, jotain, emme tiedä, jotain tasapainottavaa. Tiikerin päiväuni. Sitten suppilovahvero. Suppilovahvero. Tässä myös pumppupullo ja kuppi ja hasla. Tässä. Niin tässä se kaikki taikuustapa. Onko siinä kysymysmerkki siinä edessä? No ei. No se on hinduksi, siinä lukee, että korona. Okei, hei, aletaanko kokkailemaan? No aletaan. Tässä on niinku tällaiset 2/3 kupillista spriitä, 1/3 kupillista aloe vera geeliä, mut hei, ja mitä muista, me pieni? Älä ota spreitä. Mitä me? Se on eri juttu. Mitä me pienistä, kun ei ne pienetkään meistä, niin eiks me nyt vaan sit aleta laittaa, tiedätkö, tavaraa. Mikäs se oli se suhde? Sehän aika jymä. Se on denaturoitu ja itse asiassa tossa Biltemannin kassallahan meikäläiseltä kysyttiin paperi. Tai sehän kysyy, että ja onko joo, sullahan on ikä. Tää on aika hyvä tuoksu itse asiassa. Noniin, 2/3 kupillista, niin minkäs verran me nyt sitten laitetaan? No jos me tehtäis vaikka tommonen niinku 5 desin satsi, niin eikö se olisi silloin sitten niinku... Eikö mitä se on? 2/3? 2/3, eikö 2/3 kupillista. Eikö ai niin sit se 1/3 tulee tästä aloe verasta. Niin. Aha, ei pelkkä hattutelin. Ei todella. Okei, okay, no hei, sitähän me tehdään, eikö vai pitäisikö meidän tehdä 3 asti? Tee femmaa. Tehdään 3 asti. Okei. Okay. Koska sit on kyllä helppo, no sit me laitetaan 2 niitä 3, niin tätä. Silleen 3. No mä simppasinko vähän tätä tosiaan. Olenkin maistanut spriisiä. Anna mennä. On. No eikö se ole nyt 2? Oh. Tää tulee tältä jostain yli. Kuka tästä vastaa? Meillä on meidän verkkuvaja. Okei, okay, sit. 1/3 kupillista aloe vera. Tää on kuulemma jotenkin maksatoksiinista. Tätä niin, ei kuulemma saisi syödä. Niin ollenkaan. Mut mitä varten meillä on sitä lusikka tässä? No niin, nimenomaan. Ypätäis tätäkin. Okei. Okay. Oho, haistapa kuule. Hyvä. No niin. Hyvä tuoksu. No niin, sitten. Kato, siinä on joku... No niin, sitten. Kato. Tää rumpu. Tässä aina jotain. Aina jotain. Laitetaan sitä herkkua sitten. Hei, se on nyt 3. Nyt on 3. Laitetaan 1 vielä. Ei voi laitettiin vielä, totakin laitettiin. No laitetaan vähän tätä vielä lisää. Sen pitää olla hei, se on nyt just eikä melkein. No niin, nytkö saa sekoittaa? Eikö se näin? Se vähän niinku katoo tonne. Joo. Mutta tämähän on kuitenkin tällaista niinku geeliä. Hei, nythän me tarvittais eteeristä öljyä. Hei! No mulla on sattuukin tässä just sopivasti olemaan vähän eteeristä öljyä. Sulla onkin siellä jo kaikki valmiina. Meneekö se vähän tommoksi sameeksi? No vähänhän se menee. Mut onko se nyt siis mäkää tuolla pohjalla? Pirtuhajuna. Katoppa kun se on tuolla. Niinhän se on. No voi vittu.
Pitäisikö sitä nostella tuohon pintaan? Ei perkele. Elämä. Mitähän nyt te? Joku tässä nyt on. Ei. Kato. Tää on vähän huono. Vähän enemmän joo. Ihan. No miten se meni noin niin kuin omasta mielestä? No hei, aina jotain. Aina jotain. Sitten tota niin. Sitten me laitetaan täältä. Joo. Okei, tätä pitäis niinku 5-10 tippaa. Laitetaanko tällä kortilla? Tuo vaikka. Yksi tippa. Tuo oli kyllä aivan. Kaksi tippaa. Toivottavasti oli aika monta tippaa. Tää eikö ollut muutama ainakin. Mm-hmm. Tää. Ei laita yhtään enempää. Ihan kauhean ajunne. Ai kamala, miksi me laitettiin? Hui saatana! Siis toi niinku spriihaisi paljon paremmin. Katoppa nyt tätä. Joo joo, joo, alkaa olla valmista. No hei, onks meillä vähän niinku viittavaille valmis? No näyttäis olevan ja ei mitään muuta kuin tässä kohtaa. Tää on siis tämmösiä sit vähän niinku ameban näköisiä juttuja. Joo, mut kato, sen voi vielä kato ravistaa tässä. Ei se. Haista! Ei sekoitettuna vaan ravistettuna. Niinku Crackin Daniel sanoo kerran. Eikö se on justi sen näin? No okei, niin. No sitten. Go for it. Häntä kohti. Tähän mistä en tiedä milloin se on. No minä kerran, hei. No, vielä. Kuule äänestä. Nyt. Onko valmis? Vielä. Hei, anna mä kata, anna mä kurkkaa. Kato sinne, kurkkaa sinne. No vielä mahtus. Nyt alkaa olla jymäkkä. Mut vielä mahtus. Kato, kun tää olisi hyvä saada vähän tätäkin sinne. Noni. No laitetaan vielä vähän. Laitetaan ihan tälleen niinku, tiedätkö, lusikka kerralla. Ja vähän tommosta niinku sammakon kutua. Olisiko tässä? Oiks tossa? No eikö se ole just? Sä et ole justis. Kato, tässä on nyt semmonen, että kun. Joo. Joo. Juuri niinku sä olin tässä niinku tulossa tähän. Niin. Älä tähän tule. Älä nyt tähän tule. Siis musta tuntuu, että laitettiinko me tuonne jotain hiilihappojakin. Ihan vahingossa. No niin, hei. Nyt olisi aina laitunut mahdollisuus. Kokeilla. Ihan tuoretta kädet. Tuoretta käsidesiä. Kato, tähän tulee tämmösenä ihan niinku. Tää näyttää ihan siltä, että tää niinku vois olla ihan niinku. Oikeeta. Tää vois olla siis oikeeta käsidesiä. Hei, vähän on itse samanlainen fiilis on tässä. Joo. Mut katoaako tää nyt käsistä samalla tavalla? Jos vähän löytyy. Tinni, semmonen homma, että se ei, se ei pelaa joka pelkä. Laita, mä ihan vaan kättä alle. Mitä nyt sattuu, ettei käy mitään? Ei, kun käsin. Kato, me kokeiltiin jo. Kato, ihan vähän. Tolla. Ihan tämmönen normaali. Ihan hyvä tuoksukin. Ihan tuolla normaali. Niin. Ihan hyvältä tuntuu. Siis yllättävän jotenkin ok. Niin, eikä tunnu ihan semmoselta, että vois olla ihan oikeeta käsidesiä. No joo. Tästä tuli hyvä. Tästähän tuli oikein hyvä. Siis mun odotukset oli alempana. Okei. Siinä kuulitte. No niin, ensi viikolla sitten tehdään niin metanfetamiinia. Ja sitä seuraavalla viikolla niin sitten kokaiinia. Onks mä testihenkilönä? Oletti, niin silloinkin testihenkilönä. Ei muuta kuin ensi viikkoon. Tää on oikeesti ihan yllättävää. Eiks ookki? Tästä tuli, emme tiedä siis puhista. Mikä haisee noin pahalta? No se on vittu tää hierontaöljy. Tähän piti laittaa tätä eteeristä öljyä. Tää haisee paljon. Miltä siis tää on ihan paskaa. Niinku se ei oikein haise miltään. Se on ehkä jo tää. Eikö se on jo ihan vitun kauhea? Vähän on tunkkainen. Joo. Hei täällä on nyt tämmönen yleinen käytäntö, että et käsidesiä, niin tätä on laitettava. Niin kättä vaan siihen alle. Just noin, ja sit vaan hierot. Mutta pitää sit hieroa käsiä. Hei. Mä vähän kun te ootte kyseessä, ei, niin pikkas. Ei kun vähän nyt pitää. Hän vahti. Hän on vahtinut tossa. Hän vahti. Älä haistele. Sopivasti spriitä. Tässä on ainakin tarpeeksi brenkkuu, eikö? Ei kun just näin. Hei tästä kun ruokailun päätteeksi. No, tosta. Noi, jes. Siellä se nyt sitten menee. Ai että. On hyvä tuoksu. On hyvä tuoksu. Oh. Paukki, tuosta, käsidesi. En ei, ota kättä teidän alla. Hei! Tätä on nyt monet jo. Joo, ei sinne, ei! Sisäiset, ulkoiset, oikeesti on hyvä. Noin. Tuoksu tästä. On nimittäin hyvä. Herra, jästi siinä kuin viikonloppu. No sitten maistellaan.